Joo. Teemu sipas hienon ahtimen tukiraudan. Vähän väkevämpi kun on niin raskas toi ahdin. Pyyhkästään siihen vähän maalia. Ja tuli ihan malli ja puuilo tolle pakkivalolle. Kans sipastiin kiinnikin. Maalaillaan näitä tässä pois ajankuluksi. Oli tosiaan tosi painava toi ahdin. Ehkä pieni huoli kuinka se siinä kantaa. Ei tosiaan voi pakosarjojen varaan jättää. Mutta nyt kannatellaan kannen päästä ja toivotaan, että se riittää. Vahvistetaan sitten tarvittaessa jostain eri suunnasta. Siinähän meillä oli pieni pohdinta siitäkin, että ahtimen tukeminen ylipäätään, että täytyykö ahdin olla aina tuettu koneesta vai voiko se olla tuettu myös tuolta auton rungosta. Nyt kaikki nauraa, mutta tämmöisessä tilanteessa, kun meilläkin on kiinteät koneen korvat, tai sitten jos sulla on moottori etulevyllä, jopa etulevyllä ja takalevyllä, niin eihän se moottori enää mihinkään heilu. Mutta sitten me mietittiin, että meillä on ainakin semmoinen tilanne, että meillä on askin takapäässä on kumityyny. Eli ainakin siinä suunnassa niin se sitten jotakin eloa tapahtuu. Tavallaan, että jos on ahdin rungossa, niin varmaan ne siitä halkeisi. Ei uskallettu laittaa. Niin nyt mennään sitten tämmöisellä. Ja toi pakkivalo piti laittaa, vitsi kun ei näe mitään taakse tuolta autosta, niin laitettiin nyt tollanen tosi iso ledi pakkivalo tonne puskurin alle ja sille tuossa kiinnikin. Niin tarkoitus, että saisi peruutuskameran toimimaan ja sille sit olisi riittävästi valoa sille kameralle, että se näkyy. Voi tosiaan pienet peilit, niin ei näe mitään, varsinkaan peräkärrynkaan. Sitten nuo kundit mua sättii aina, että mä en ikinä peruuta niihin omiin burnisjälkiin. Jos ne näkyy sieltä kamerasta paremmin, niin se voisi sitten onnistua. Mä oon aina kieltänyt antamasta merkkiä peruuttaessa, kun tuntuu, että aina liikaa viuhtomista, niin ei pysty keskittyä. Täytyy itse suoriutua aina oikealle paikalle. Joo, semmosia ajatuksia. Joo, tuunataan tuota peruutuskameraa paikalleen. Saatiin sitten kamera asennettua ja sitten ruutuun mä ajattelin tonne jotenkin viritellä tonne taustapeilin paikalle. Johdot on vähän hassut. Mä johdotan sen tuolta putken takaa ja tuolta mä saan pakkivalot sitten otettua siihen signaalit. Täytyy vaan ne johdot nyt sit tuunaa, kun siinä oli tommoset RCA pimpeli-pompeli liittimet ja Bluetooth-lähetin. Modataan ne nyt sit tossa kohdalleen. Ei mitään, katsotaan sitten mitä hyvä siitä tulee. Siinä olisi kamera ja eiköhän se tosta saada pelaamaan. Mutta asennetaan noin, niin sit pääsee testaamaan. Sitten koitetaan jumppaa toi keyboardi sinne. Eli meillä tulisi nyt kanväylä silleen, että meillä lähtee ekulta, menee tonne PDM:lle, sit siitä menee näppikselle ja sit se jatkuu tonne näytölle. Niin tommonen kanväylä paketti pitäisi saada kasaan ja kanväylästä mitään tiedä, niin lähdetään ottaa selvää, miten se pitää johdottaa. Ja nyt ensi töiksi sitten tommonen on se näppis. Siinä on 4 johdon liitin. Ja ohjeissa on aika selkeästi kuvattu, että lähdetään nyt eka rakentaa sinne nuo virrat. Ja otetaan sitten tässä tapauksessa virtaa. Ei varmaan voida ottaa PDM:ltä, kun mä haluaisin silleen, että näppiksessä tavallaan olisi aina virta. Että sit kun menee painaa, niin se niinku herättää tavallaan PDM. Eli se olisi niinku auton starttinappi, vähän niin kuin virtaavaimen ekan aksu. Niin mä koitan sen saada tuohon tehtyä. Et otetaan niin sanotusti Battery Plussa
tolle. Lähdetään kokeilemaan, miten se menee. Nyt mä mietin, mikä tässä mättää, mutta tässähän on tosiaan kohta 3, pin 3, black. Tuolla on 3, punainen. 4, red. Tuossa on 4. Aika loogista. Kyllä mun varmaan nyt näillä täytyy mennä. Ja niillä mennään. No nyt saatiin näppispaneeli johdotettua kanilukuun ottamatta, että kohta vedetään sitten se kanväylä joka laitteen läpi, mutta otetaan vielä seuraavaksi toi näyttö irti ja siihen liitetään sinne saa uspin taakse, niin liitetään siihen hiiri, niin pystyy valikoit sit säätää hiiren kanssa. Mutta saadaan uspi tohon johonkin, niin paljon kätevämpi käyttää sitten, kun säätää niitä näyttöjuttuja. Niin katsotaan sitten myöhemmin, mitä siellä näytöllä tapahtuu. Lähdetään purkaa ruutu irti. Joo, nyt läks kojelauta auki ja otetaan tämmönen uspiseen johto tuli mukana, ruudun mukana, niin tökätään se tonne. Täällä on 2 porttia tässä holleen näytös ja laitetaan portti 1, kun ei ohjeessa lukenut mitään. Onks nää joku ero keskenään? Tuskinpa. Tähän sais näppäimistön kiinni. Näppiksen ja hiiren. En nyt keksi heti, että onko semmosia tarpeita. Tietysti jos kirjoittelee jotain nimiä sinne mittareille, niin olisi nopeampi näppiksellä, mutta eiköhän niistä selviä tuolla hiirelläkin klikkailee ruutuun. Snaadi liima tohon. Tohon niin saadaan se vielä jämähtää paikalleen. Tää ei oo orkkis. Mulla oli tämmönen orkkisnuppikin jossain täällä jemmas, mutta ei taas löydy. Taas ois sille kaurille töitä. Siivoo ja järjestelee vähän. Noin. Joo, sit ois ready mittaristo takas paikallaan. Tosiaan nyt se on. Nyt sieltä sit tulee uspi ulos, niin katsotaan sitten myöhemmin, miten se onnistuu hiirellä käyttää ruutua. Voi olla vähän kätevämpi. Touchscreen on vielä, vitsi kun ei ole mitään iPhoneja noin Holleen-laitteet, niin on vähän takkunen. Vähän osut jostain ohi, niin koko ajan on joku näppäinvirhe, niin hiirellä varmasti onnistuu paremmin. Katsotaan se sitten myöhemmin. Nyt täytyy alkaa ottaa ylimääräisiä sähköpiuhoja pois ja sitten laitetaan kanväyläjohdot paikalleen vielä ja aletaan laittaa nippu. Mä nyt koitin perehtyä tuohon kanväylähommaan, miten toi kytketään paikalle ja mikä johto on mikäkin, niin löytyi tämmönen ohje. Tämän perusteella saadaan sitten selväksi, että siellä on keskimmäiset on liittimiä ja can low, can high. Tosta nyt vielä selkeästi sitten, että kumpi on kumpi. Niin lähdetään tuolla ajatuksella kytkeen, otetaan vastus pois linjasta ja jatketaan tosta sitten vaan eteenpäin. Mennään varmaan näppikselle ensin ja siitä sitten tuolle PDM:lle, kun PDM:n sisällä pitäisi varmaan pystyä kytkeä sitten vastus, kun kanväylässä pitäisi ohjeen mukana ainakin olla tämmöinen vastus aina
sit siellä ketjun päässä. Niin lähdetään kokeilemaan, sit päästään testaamaan. Mitä sä Mikko duunaat siellä? Vittu näitä saatana. Ai niin, ei saanut kiroilla. Piuhoja poistele. Kun täältä pitäisi niinku tää koko hässäkkä saada pois, saadaan tilaa enemmän sitten uusille vähäisemmille kaapeleille. Joo. Mut kun kaikki menee tonne jonnekin koneen takia, niin onhan sitä kiva olisi varmaan tehdä sillain, että Kone pois, kaikki pois. Mutta aika monen nippu täältä saadaan nyt lähteä näitä vanhoja pois. Sitten kun sieltä lähtee se sulakerasia tuoltakin vielä, siellä on ihan älytön nippu sulla näköjään, mitä pitää poistaa. Ja sitten ne jää tämmösiä haivenia vaan. Niin. Ei tänne jää niinku yhtään. Tästä lähtee tää koko nippu melkein kokonaan pois. Ja kaikki releet lähtee pois. Niin, rupee siistiytyä sitten. Niin toivottavasti kellään insinöörille ei sitten taas niinku mitään. No ainahan ne insinöörit löytää jonkun vittuun laiheen, mutta mä teen lisää niille sanomista. Tästä siinä on ammattikoulu kanväyläkaapeli. Hyvinkään ammattikoulu. Mä en oo käynyt amistoakaan, että mun silmään tää näyttää aivan loistavalta, kun tää heittää kutisteet päälle. Niin mun silmä näyttää ihan... Joo, mä sain hyödynnettyä sitä. Siinä on niinku Holleyn näytön mukana tullut kaapeli, mä sain sitä hyödynnettyä. Okei. Se saadaan sinne näppäinpaneelille. Mut sit piti tehdä tää ammattikoulupiuha. Joo. Se on sitten ihan porakoneella pyöritetty. Ihan laadukasta kaapelia se on, mutta... Onks tää jo sitä Kiinapaskakaapelia? Ei oo, kun toi oli... Alumiinikaapeli? Ei, toi oli kunnon, toi oli tullut moottorin johtosorin mukana. Okei, joo. Pitäis olla ihan hyvä, mutta... Ja minkä tää tuli? Se menee nyt näppispaneelille ja... Niin, ja sitten mittaristolle. Joo. Kyllä tää tästä niinku, jos vertaa ruvetaan otetaan pois, niin kyllä siinä on aikamoinen ero sitten. Että... Joo. Kyllä se tästä näin. Kyllä se siitä. Jatketaan. Aikamoinen homma vaan. Jatketaan tuunaamista. Tuli ihan vräpättyä taas pakosarjaa. On kyllä ikävä homma, kun se lasikuituhomma menee joka paikkaan. Kutisee niin perkeleesti, mutta tolle märkänä niin menee ihan ok. Ihan ok. Hidasta se vaan on. Jossakin puolisen tuntia pelkkä yksi sarja. Joo, kiirataan vielä sarja paikalleen. Sitten räpätään loput. Vakio torkkuespekseillä ainakin. Eka jokin 15, sitten 25. Ehkä näistäkin on toi jälkikiristys se tärkeä juttu. Ajaa kunnolla kuumaksi ja virraa sit uudelleen. Noin. Se on siellä paikallaan. Sitten olisi ton putken seuraavaksi. Täytyy hommaa lisää wrappia. No, mä laitoin viime talvena ja laitan nytkin niin ihan piltemä wrappi. No, kärryää ja pölisee niin hitosti, mutta ihan ajaa asiaansa, että kyllä se lämmön tuolla pitää. Et hommasin jo valmiiksi RSTtä ja niitä on vähän tulisia historiaakin, niin osaan kyllä lämmön eristää metallia, mutta ei nyt oikein niin paljon asiaa. Katsoo tuota konehuonetta, niin ei olla mitään näyttelyautoa rakentamassa. Et on vaan tärkeää, että saadaan sinne turpolle se lämpö menee. Pidettyä paikat suojassa, ettei pala. Näin tulee ihan hyvä. Nyt on kaikki käynyt koekasassa kerran ja aletaan sitten tekee lopulliset kiinnikkeet ja katsotaan tosta missä mennään. Elikkä sovitellaan vaihteistokuuleri tonne ja maalataan nämä putket, kiinnikkeet ja kuulerille tulee tuommoista kiinnikkeet. Tää on niihin vähän maaliin ja sittenhän me syyläri modattiin silloin aikaisemmin noille lähdöille ja
Niille nyt on sit kans leivottu kiinnikkeet. Aletaan maalaushommia. Maalataan kaikki kiinnikkeet ja noi osat tuolta auton rungosta, niin sit pääsis niinku vetää nippuun päin ja oikeesti kiinni noin. Hommat etenee. Ja Teemohan näppäsi meille tommosen hienon pakopainedamperin. Nyt siinä on teräsvillaa pytty täynnä ja anturi päässä. Saadaan se sitten siihen pakosarjaan kiinni. Meillä oli viime vuonna siinä pelkkä suora putki ja anturi päässä. No se toimi, mutta vaikka laitto Ekulta, että 16 pisteen keskiarvo, niin silti se oli semmoista tosi sahalaitaa. Että ne pakopulssit tulee jotenkin suoraan läpi sieltä. Niin kyllä sitä niin oli tulkittavissa, mutta koitetaan, jos nyt saataisiin siitä semmoista smoothia dataa, niin aina helpompi sitten katsoa. Mutta tommonen, asennetaan sille kans joku kiinnike sitten tonne. Joo, asennetaan syyläri paikalle ja täytyy pikku huuhtelut tehdä, kun mehän tätä porattiin ja hitsattiin ja duunattiin. Varmistetaan, että sinne ei jää mitään. Jos olisi suurimmat metallimujut ainakin pois sieltä. Ei jauha heti uutta vesipumppua. All right. No niin, nyt saatiin vaihteiston jäähy ja syyläripaketti sinne nippuun ja kaikki kiinnikkeet on maalattu ja duunattu. Niin mitä? Ei mitään, sit lähdetään niputtaa lisää. Nyt pääsis vetää sitten noin räpätyt pakosatsit kaikki. Tai siis pakosarjahan on jo paikallaan, mutta sit vielä tuo iso putki. Tämä. Yhdestä kappaleesta. Katsotaan, meneekö yksi. Yritetään. Kyllä ne on ennenkin mennyt. Päästiin turppo-asiaan sitten. Piti tilaa, ei käynyt tästä vanhasta turposta tuohon uuteen. Toi öljylinja, öljyn paluu, eikä käynyt kyllä lähtökään. Tilattiin liittimet siihen. Jaha. Täällä on nyt taas sama homma. Mä muistan silloin, ehtikään mulla pari vuotta ollut toi turpo, niin oli tää sama juttu, elikkä demo taas. Tossa on Aan 10 ja sit kun katsot toiselta puolelta, niin puolet pienempi. Ei mene kama läpi. Ei mene kama läpi. Tai menee, mutta vähemmän. Ja toi on vielä toi paluu. Olisi syytä olla niin iso kuin suinkin mahdollista. Aan 10 vähän pieni muutenkin tolle turpolle. Tää on mulle kyllä ihan uutta. Tässä on nyt sit öljyn meno. Öljyn meno. Jotain mitä mä en tiedä vai? Onko siinä on niinku Aan? Onko tää niinku 4? Mut sit takana niin ei täällä oo onko tässä niinku meikäläisen silmillä, niin siinä on niinku nuppineulan pää mentävä reikä. Täytyypä katsoa. Ei kai Garrettin turpos nyt tommosta kuulu olla, kun ei oo mikään kuulelaakeripeli. Porataan varmaan siihen reikä. Mut täytyy näitä molempia vähän tuunataan näitä. Nyt meillä olisi tässä
turppoot pöydällä ja tosiaan tuo liitin. Ei toimi. Ei toimi. Ja rako näkyy. Tää on liian pieni. Meidän vanha liitin paljon leveämpi. Mut siinä ei sit osu nää reijät. Saataskohan me siitä kuitenkin tuunattua. Pakko lähteä kokeilemaan. Katsotaan vielä toiselle puolelle meneekö toi syöttö. Kyllä se syöttöpuoli niin kuin näyttäisi menevä. Se onnistuu, mutta aherretaan tuota toista isompaa liitintä. Täytyy se saada sinne jotenkin sopimaan. Joo. No, tää on tätä aina värkkäämistä. Mikä juttu? Nyt on taas jotain, mitä mä en tiedä. Kun mä oon sovittanut tonne jengoille M8. Eikä. Sitten mä oon sovittanut sinne tuumasia hienokierrettä ja harvakierrettä. Ja se ei mikään niistäkään. Nyt sitten. Millä jengalla noin nyt oikein menee? Joo. Motonetin valikoimasta löytyy 10 kappaleen jetti. Japan pultti. Täytyy käydä sieltä hakea sitten, jos se nyt löydy. 2 mä löysin tosta arkistosta. Saadaan ainakin tää toinen paikalle. Tiivisten naksun supistaa ja täytyykö sitäkin nyt vähän koneistaa. Neliskanttinen tuo tiivisteen reikä. Mulla on siellä jo työstetty tää alareikä vähän isommaksi, mutta neliskanttinen tiivari, niin se vielä vetää pykälää tonne. Mä oon mihinkään mitään vaikuta. Ei viitti jättää, kun oli hirveä vaiva snurrata ton muotoiseksi. Snurrataan nyt sit tää tiivistekin. Tää on vähän helpompi. Noin. Tiivisteen palat saa turvossa. Noin, se on 27. Toni. No niin, sinne saatiin turppoa paikalleen. Täytyy vesiputki ratkaista eka. Turpon tuki tulee tuolta kannen päästä. Tää täytyy saada duunattua. Tää vesijohto. Tää ei mahu enää liikkuu tässä sen jälkeen, kun on tuo tuki paikallaan. Tehdään se vesijohto eka ja jatketaan sitten tuo turpon asennus loppuun. Kyllä se sinne vaan menee väkisin. No nyt meni vesipumppukin paikalleen ja saatiin sen putket duunattua tuolta ja toi liitos oli ongelma, kun ei ollut pyörivää liitintä, niin piti keksiä, että miten se saadaan tiivistettyä niin, että se voi olla ikään kuin löysällä, mutta sitten kuitenkin tiivis, niin mentiin sitten ihan tämmöiseen talonrakennusmallin putkikitti hommiin, niin eiköhän se sillä pidä. Eipä siellä vesijärjestelmässä nyt juuri painetta ole, ellei kansipahvit sitä sinne laula.
niin kuin kävi viime vuonna. Halkes koko syylärin pää sitten loppujen lopuksi. Mutta tolleen se etenee. Siitä laitetaan turpolle kiinnikettä. Joutuuks vähän lyhentää led? Ehkä snadisti. Sillä saattais mennä. Täytyy katsotaan, laitetaan toi painepuoli tohon ja mallataan sitten vähän miten noi passaa. Tarvitsee jotakin hiluja. Täytyy myöntää, kyllä kiinalainen otti meikäläisessä nyt erävoiton. Tosiaan tuohon tuo öljyn syöttölinja, niin toisella puolella oli 10 millinen 125 nousulla. Totta kai kävin sit hommaa pari semmoista pulttia, että menisi tuohon toiseen, niin eipä ollutkaan. Onkin ollut kiinalainen ovella ja se on tuumainen. Se on tuumasella toi toinen puoli ja sitten tähän osaan piti sitten tuunata isommat reijät ja ylipäätään reikä keskelle, kun siinä ei ollut, niin nyt on tuunattu. Mut aika hassu yhdistelmä, mutta kuuluu lajiin. Jos ostaa Precisionia 6 tonnilla, niin ei tarvitse tuskailla, tulee mutterit mukana. Mut hyvä sit tulee. Laitetaan paikalle. Joo, se öljylinja onnistui. Pikkainen lyhennys siihen ja se saatiin sinne paikalleen. Se on ihan ok. Eikä ole hirveän lähellä hihnaa. Vähän näyttää kamerassa, mutta ei oo oikeesti. Mut joo, se nyt on snariskulmassa, voisi olla varmaan parempikin. Varmaan 30 astetta, mutta kyllähän se öljy siitä luulisi valuva. Painovoimaisesti pitäisi pudottaa pois. Sitten keksitään tohon joku. En jaksa rupea purkaa imusarjaa pois, että saa toi tulee tuolta takaa. LS-moottori alkuperäiseltä öljynpaineanturilta. Niin vaihdetaan tähän liitin ja pikku jatko siihen. Niin sitten meillä olisi niinku öljypuoli kondiksessa. Laitetaan seuraavaksi tuo imuputki, tai siis painepuoli paikalleen. Joo. Joo, sitten suunnitellaan kiinnikkeitä tuolle pakopaine damperille ja sitten vesipumppu pitää saada kanssa. Se on nyt tonne hyvin asennettu, mutta kiinnike puuttuu kokonaan. Mä nyt ajattelin tolleen tuolta vaan teräs roikottaa pystyy, se on ihan pystysuorassa, niin ei kovaa voimaa kohdistu, niin jos sen saisi tuolla pakoputki lemmarilla tuohon roikkuu ja sit joku visio, olisiko tuo pakopaine damperi sit jossain tommosessa asemassa. Koitetaan saa sen mallattua tuohon paikalleen, niin sitten täytyy taivutella tuo ihan jarruputkesta. Väännellään vähän rullalle, niin pitäisi pysyä pyttykin kylmänä ja kestää vähän värinää. Niin toimii varmaan jousena toivottavasti. Viime vuonna meillä oli se pelkkä suora putki, niin mitä koko ajan aukesi. Ihan koko ajan. Sitten mä laitoin sinne jostain räpistä, jostain mä otin sinne karvaa ja veli se putki tongelle niin kireelle kuin menee. Niin sitten rupesi pysyä, mutta avatessa sitten, niin sehän tuli kierteeneen päivineen sieltä. Ja se data oli ihan täyttä höttöä, niin koitetaan nyt se ongelma tuolla ratkaista. Mutta joo, lähdetään kokeilemaan sinne asentelemaan. No nyt saatiin hitsattua noin kiinnikkeet tonne ja vesipumppu on paikallaan ja pakopainedamperi. Sitten väännettiin ihan jarruputkesta tonne damperille sitten putki ja asennellaan se tänne paikalleen. Niin saadaan sitten valmista. Mutta tosiaan
No on pikkasen kierukkaa tässä. Se tulisi niinku vähän joustoa ja no kai se lämpökin siinä sitten matkalla viilenee. Ei käy niin kuumana, mutta ei silloinkaan viimeksi ollut mitään väliä tolle anturille, että se anturi kyllä kestää näköjään hyvin lämpöä. Meillä oli suoraan putken päässä aikaisemmin toi. Mutta nyt se on tommonen ja nyt siinä on ainakin jousto, niin pitäisi olla kestävä ratkaisu ja toivotaan, että data on sitten hyvä. Noin, saatiin tätä vähän modattua ja otetaan, jos se olisi oikein kokonen, niin soitetaan paikalle. Aika siisti. Siinä. Ai, nyt tuli paha takaisku. Ihan tähän asti hyvin mennyt, mutta just kun sai kaikki viimeisteltyä niin kuin rediksi tuolla, tois vesipumput, kaikki ne härveleineen ja alavesiletku on RST-putkesta ja kaikki olisi paikallaan, niin mä katsoin ohjeita, mihin pinneihin noi menee, noi liittimen osat. Ja sitten törmäsin itse pumpun semmoiseen ohjeeseen, jossa se näkyy, että se on ylösalasin. Ja lukee, että ei voi käyttää noin päin. Moottori ei saa jäähdytystä ja siinä käy niin, että se sulaa se pumppu. Ei toimi. Uusiksi meni. Ei auta mikään. Se on käännettävä joko 90 astetta sivuttain tai sitten se on käännettävä tasan ylösalasi. Mut nyt se on pielessä. Perkele. Ei auta mikään. Se on vaan ryhdyttävä hommiin ja itketään myöhemmin. Laitetaan vesipumpulle vielä sähköt kiinni ja siinä olisi 4 napaa pumpussa. Mä vähän niitä katoin, niin siinä on niinku, no plussa ja miinus tietysti jatkuvat ja sitten PVM-ohjaus ja sitten on joku LIN, 1 napa. Et mä en tiedä, onko se diagnostiikka-napa vai mikä se on. Nyt ei ainakaan laiteta siihen mitään, mutta otetaan kuitenkin myöhemmin selvää, että tarvitaanko sitä siihen. Ja saatiin Finjektorilta löytyi suoraan Bemarin pumpun liitin. Eli siinä on liitin ja pinnit ja saatiin yhdettyä kaikki kiinni, niin näpytellään ne kiinni ja tökätään, niin tulee hyvä. Ja samalla niin jos löytyisi tuolle Flektille, niin olisi kiva. Siinä on myös tosi iso toi liitin kotelo. Siellä on pelkillä liittimillä tökitty ne kiinni ja vähän sähköteippiä pitämään niitä pakettia kasassa, niin olisi paljon parempi kuin olisi tommonen naksahtava liitin, niin pystyy ainakin luottaa. Mutta onhan meillä vikavalot tietysti, jos joku piuha irtoaa, mutta yritetään tehdä mahdollisimman hyvä, mahdollisimman nopeasti. No niin, nyt saatiin viimeiset nippelit. Viimeiset nippelit tuohon öljylinjahommaan. Mä vielä sähläsin tuossa aikaisemmin. Oon itselleni valehdellut, että mulla on kaikki teflonilinjoja. Kävi teflonilinjalle kaikki liittimet. Sitten sen jälkeen vasta avasin ton vanhan. Sieltähän sitten löytyi tämmönen
joka on kumilinjalla. Eli ei muuta kuin takaisin autoraasingin tiskille ja vaihdettiin kaikki kumilinjaliittimiksi. Sitten piti vielä saada tämmönen erikoisnippeli, että on uros. Nyt mun ei tarvitse purkaa imosarjaa pois, niin 5 € selvittiin siitä. Lähdetään nipottaa öljyn painelinja paikalleen. Tähän linjojen tekoon on varmaan monta muutakin tapaa kuin tämä sähköteippihomma, mutta tämä on ainakin toiminut ihan ok. Sähköteippi vaan kireelle tohon, niin sit kun katkaisee, niin se ei niin rispaannu siinä. Se on monesti vaikea saada toi kanta paikalleen, jos se rispaantuu pahasti toi rosteri. Nämä ohkaset mä oon katkonut aina ihan vaan peltisaksilla. Sitten noin paksummat sit ihan rälläkällä vaan tai sit tuolla isolla rautasahalla, niin sillä saa kans kivasti. Tää on niinku AN4. Tää menee just kun on terävät peltisakset. Napsahtaa siististi ja ei mene nää päät mitenkään rispaantuneeksi. Helppo vielä tehdä. No, saatiin jatkettua tuo linja. Ja, no, 1 liitoskohta tuli nyt lisää, ettei tarvitse imosarjaa ottaa pois, mutta ei kannattaisi yhtään ylimääräistä liitosta tehdä, mutta nämä on näitä kompromisseja, että saadaan homma nyt joutuisasti eteenpäin. American Car Showhan sieltä lähenee. Sinne ollaan matkalla ja muutama viikko olisi aikaa saada kaikki valmiiksi. Niin koitetaan painaa, laitetaan lisähana. Siinähän se meni sitten tämä päivä näprätessä. Ei siinä. Hyvä fiilis. Saatiin parempi kuin uutena. Nyt on saatu pakopainedampperi tuohon ja vesipumppu löysi uuden position tuolta. Eli se on nyt sitten vähän alempana ja nyt se on semmoisessa ohjeenmukaisessa kulmassa. Ei mennä kameraan mahtuu. Tuolta. Mutta nyt pitäisi olla hyvä. Oli vähän putkijumppaa, letkujumppaa ja vähän hitsaamista ja rälläköintiä. Ja kyllä turhauttaa tehdä 2 kertaa, mutta pakko se on nyt tässä vaiheessa tehdä. Jos se kerran palaa väärässä asennossa pumppu, niin turha lähteä kokeilemaan tonne mihinkään. Kesken kesän taas sitten värkätä jossain tien varressa. Mut tämmöstä. Nyt on taas tämä äskeinen oma virhe korjattu. Menee se aika näinkin.